jotain. Muistatko, mitä siellä jääkaapin perällä on? Juustokannikoita tai kuivahtaneita leipiä? Käytä ne esimerkiksi. Winter is back. Talvi on takaisin täällä ja eilen tuli ihan hirveesti lunta. Mä en tiedä, että kestääks tää kauan, et tulee lunta vai loppuuks se taas johonkin sateeseen tai kasataan vettä. Se on yksi huono puoli tässä. Jutussa, että kun on lumet jäätyy, niin se vaara on se, että saattaa mennä jalat vähän kipeäksi, jos kaatuu. Joskus mulle on kyllä käynyt silleen, mutta ei ole koskaan tullut semmoista, että on joutunut mennä lääkäriin sen takia, että jalka on mennyt kipeäksi. Mitä lähden tästä nyt kuulemaan? Hyvää joulupäivää myös teillekin.